No niin, ja tervetuloa taas tänne Dire Wolf 2 modipack 20 modipackitin hienää mähän. Joo, eli tänään pelataan vähän lisää. Ja tälle näin. Joo, mitä me tehdään tänään? Mä en tiedä. Jes, tuolla on näköjään tullut dunkku. Ei haittaa. Taas kun hetken AFK, niin äijä vaan tulee naamalle. Tai siis, joo. Joo. Ihan normi. Holy motherfuck. Mitä? Joo. Nythän on taas tää hieno tilanne, että meillä on sähkö täällä alussa. Joo, sähkö on jees. Taisi olla niin, että viimeksi julkaistusjaksossa jos pyydettiin, että tee solarpaneeli. Juu, taisi olla. Niin kuin, joo, me ollaan kyllä niin kuin, siellä tehty näitä ennenkin, että kyllä ne ajallaan tulee kaikki. Joo, Okei. Okay. Älä räjähdä siinä! Siinä meidän kaikki laitteet, huhu. Ei jännittänyt yhtään. Edelleenkö sellainen hieno fiiri tässä, että hirveä delay noissa mun iskuissa, että lyön noita niin joku pari sekuntia, että ne kuolee. Joo, se on mä en tiedä mikä siinä on. Feature. Kuuluuks nää Earth Shorten? Miks ne kuuluis? No, menee johonkin eikin tilaa missä. No, ei oo. Vähän meillä on rautaa! Mitä ässi? Kaksi täkki. Vähänkö me tätä hullua armorita? Mitä on ferrous ore? Ei mitään tietoa. Pistetäänkö jauhaa jotain? Pistä jauhaa. Kupari rautaa. Mitähän me tarvitaan niinku sillei nyt tässä lähiaikana? Joku pari on tuolla harkkoina, niin otetaan räytää tylemään. Joo. Mikä siitä toi oli? What? Tää vaan poltetaan kipeä. Joo, tarvitaan sitä. Ei voida. Tsekkas tää sitten. Shard of Minium. Ui saakeli. Tuhlasinko vähän rautaa? Jee. Yeah. Mitähän me tarvitaan? Oh yeah. No, tuolla on 44 ingottia kyllä. Joo, ja sit siellä on toinenkin stäkki vielä tuon. Nyt on vierkkäin. Oh yeah. Mä käyn hakemaan meille vähän marmoria lisää. Mä teen yhden hienon jutun. Mä tässä jotain farmailen tai muuta. Joo, meidän pitäisi varmaan lähteä etsiä uudestaan taas sitä timanttia jossain vaiheessa taas silleen pikkasen ehkä, tiiätsä? Joo, se voisi olla ihan jes. Saadaan se idea. Hetkinen, mistähän mä löydän juttuja? Tarvittais joku timantdetektori oikeesti. No niinpä. Noniin. Sillä sekunnilla kun painan tän koko ruutuun, niin bling, tulee joku viesti. Äijä pelaa full screen. No, pelaat se ikkunas. Joo. Helpottaa elämää. Tai siis helpottaa nauhoituksia oikeastaan. Ei se elämää helpota. Joo, se voi olla. Mistä äästis mä silloin kävin hakemaan tuota marmoria? Täällä näkyy se olevan. Juhuu, vähän hieno. Onko sulla haju, missä ne puutilanne menee tällä hetkellä? Varmaan aika heikossa tilanteessa tällä hetkellä. Okei. Okay. Pitää siis kaataa pari metsää tosta. Jee. Yeah. Tossahan toi meno onkin. Nyt tulee muuten taas yö. Itse tää on nopea. Niin on. Vasta niinku herätti ja nyt tulee jo. Niin, tuo kommenteissa muuten lueskelin niin tuossa
oliko eilen toispäivänä, niin siellä ehdotettiin, että tehkää mining turtle. Se on halvempi kuin toi guaru ja kuulemma jotain, mä tiedän. Kyllähän okay. Se halvempi on kuin guaru, mutta mä en oikein tiedä. Kuka se kooda? No siinä on noita programmeja kyllä valmiiksi. Hirveä luola keinometsäalalla. No joo. Arvaa hakkasinko puhuraa silleen, että toivoin, että se tippuu alas tuolta. Nyt jänskettää. Pitiks meidän se puumodiota joskus käyttää? Joo, sitä piti tutkia jossain vaiheessa. Mä just aloin kaipaa sitä. Mä tuun pois, että voi pelottaa. Mistä mä tulin tänne? Okay, mä en näe enää mitään. Joo, mitä helvettiä, mistä mä tulin? Tuliko mä tuolta? Hui helvetti, joo. Huhu. Run! Run to the hills. Nyt mennään nukkuun, saatana. Okei, mennään vaan. Oh yeah. Sä puhut saanalla, niin mä ajattelin vastata siihen. Joo. Mä yeah. Eliminoin sen toisen, tämän pikku farmlandin tästä välistä. Joo, joo, jes. Keitetään niitä isänä. Tiedätkö, mitä mä teen tällä lätäköllä? Fillaat. No, pikkasen joo. Mä teen, että jotain tosi siistiä. Joku ansa. Nee, nyt siellä on hirveä ansa on, mut hei. Onko sulla ämpäri? Ei oo. Se tarvitaan tuohon keskelle. Tai siis ei ämpäri, vaan vesi. No. Ruoka riittää, mä veikkaan. Joo, mä kattelin kanssa siellä aika hyvin sapuska. Ai niinku varastus. Joo. Joo, mä just harvestasin. Aja, nyt sulla on enemmän vielä. Joo, 46 porkkanaa kannas. Yes, sir. Niillä visi... Joo, ehkä pärjää. Pitäisikö nyt lehmiäkin ruokkia jossain? Kyllä ne pärjää ilman safkaa. No niin ne pärjääkin. Vilja on niinku yli tarpeen kyllä. Varmaan kun 10 pelaajapulaatio mahtuisi tälle ruokamäärälle. No joo. Don't get any idea. Hemmetin squidi meni hemmetin. No. Olisiko hyvä, jos tänne saisi sitä NPC:t, jotka tekee näitä perushuoltohommia ja sinne hakisi vaan ruokaa jostain luotasta. No se olisi aika kova. Se luulisi olevan mikään mahdoton tehtävä, kun mitä... No, kaikki jotka on kattonut sun noita... Mikä se on, jokeboksityö, niin... Joo. Ne on nähnyt. Juu, siinä on se hyvä modi. Nehän on melkein niinku toimivia ääntäiset. Joo. Tiedätkö mitä? Jup. Lehmien lisääntymisestä saa XP. Aha, just just. Is that creepy or what? No kyllä se itse asiassa vähän on. Olen kokenut siitä, niin kuin siis hetkinen.
se ei oo ehkä ihan se. Tarvitaanko mä paperi? No paperi tarvitaan, jos me tehdään niitä kirjoja jossain vaiheessa. Kai se elementtikin on ihan olla jossain vaiheessa. Joo. Rupee tota ruokokin olemaan vähän. Kyllä. Hitto, tää on hidasta kaivaa tän tota veden alla. Yeah. Oh. Wow. Kuulosti varmaan hyvältä. Joo. Se oli sitä ihte. Meidän happi loppu. Sun kivet on valmiina. Oh yeah. Laitan ne tonne maa-aloota. Mistä vaan? Ai täällä on kaikki ruuat, no niin. Jes, pohja valmis. Oh yeah! 52 kärottia. Oho. Mitä hitto? Kyllähän tota oli. Vähän lisää kaikkea juttuja. No varmaan joo. Solar turbiini, mitä hittää. Tässä muuten on vissiin IC3. What? Joo, kommenteissa vaan tuli. Mikä helvetti se on? En mä tiedä. Okei, joku repii jonkun ruumiosarkoon. Nyt lähtee hirveä googletus kyllä. Google räjähtää. Jee. Ai hitsi, tästä tulee hieno. Tää ei kyllä tota meidän etenemiseen mitenkään vaikuta tää mitä mä teen tässä, mut hei, ei saa, että... Hitto, mut loppuuko tää ehkä. Just jos tätä riittää. Löytyykö sieltä Googlesta mitään? Sanoit sä IC3? Niin, sieltä tuota kommenteissa joku sanoi, että... Että jos Buildcraft 3 kuitenkin. Niin, se voi olla, että sekin on. En ole tutustunut asiaan. Mut... Niin. Meina, missään ei mitään viitettäkään siitä, että olisi olemassa lasku IC3. Okei. Okay. No okei, okay, itse asiassa yksi video löytynyt. Se voi olla, että se on sitten se BC3. Joo, ei. En usko, että ne on heti vaihtamassa kohta. Yeah. Se varmaan toi BC3, mitä tarkoitettiin. Tai... Se voi olla, jos sitten ei tosiaan löydy mitään tuota infoa. Ei, joo, ei. Mitä oikein? False alarm 10. Industrial Craft 2 tämän mukaan. Joo. Tietysti ei tiedä, onko tää wikiä päivitetty milloin viimeksi. Aivan. No yes.
Noin. Katsotaas mitä näette. No joo, lapioajos. Joo, siis tossa 5.1, joka on testissä tällä hetkellä, niin siinä on IC2 joku vähän uudempi versio. Että tota, no. Ei oo kolmesta. Dudi. Joku on käsittänyt väärin jotain. Ei mitään. Sai vaan mut vähän sekoille. Hävytön. Tää oli selvästi juoni. Niin oli. Hei, nyt se sekoo. Vielä lisää. Meidän farmi nyt tuli vähän eteen. What? Farmi tuli vähän eteen, mutta ei saa, että... Itse asiassa toi kumipuukin. No, pistin lankkuja vähän tuonne luotaan siellä. Melkein no. 2 tai. Oh yeah! Nahkat varmaan säästetään kirjoihin. Kyllä. Jips. Pitäisikö lisää solareita? Se voisi olla jees. Sähköä kumminkin tarvitaan. Ja hitto! Joo. Mä luulen, että meidän pitäisi hirveästi tehdä noita uuneja, jos me halutaan tuon meidän tehdasrakennus jossain vaiheessa silleen niin kuin eka kerros valmiiksi. Niin saadaan se niin. Meidän workshop sinne. Sähköuuneja vai mitäs tehdään? No varmaan sähköuune. Ei me sitä... sitä niin just. Niin. Rautauuneja. Niin. Mielmi ottaa hätäsähköä sitten sillä charcoalilla tuolta, ettei käytä sitä mihinkään uneihin. Niin, aivan. Uusiutuvaa energiaa väidehän. Tiedä, voi olla vähän sokeraavaa kohtaa mun suusta, mutta... Tuut sä nukkuu. Joo. Saadaan sähköä lisää. Se on kohta loppu, niin miten. Menee muuten aika hyvin. Voidaan melkein jättää episode tähän sama syssy, kun jätetään tää... No niin. Tähän. Joo. Hei, jätetään tää tähän näin. Jatketaan ensi kerran lisää. Tehdään varmaan niitä solareja lisää ja... Ehkä käydään vähän katsoa, jos on löytäisi timanttia lisää. Ja tämmöstä. Jotain hullua. Eiks jää? Alright. Joo. Näin tunnemme ja silleen niin. Nähdään ensi kerralla ja morra morra.